Rakkautta saa vaihtaa huumeisiin tai pelaa. En tykkää pelistä, missä joku voi delaa. Rakkautta huumeeseen aina vähemmän kuin rakastavaan sieluun. Niin. Välillä toivon, että tukehut aineisiin sun nielu. Etkä nää saa lentää tollain, lennät kohta pilven reunalla. Jumalat ja saatanat henkimaailmasta näki, että matelan keulalla. Mä vahvistan apulannan sanomaa, että te meidän tunteita vaihda huumeisiin. Muuten ei potilas kuule itseä, mitä tahtoo sanoo elämänsä huumeisiin. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Joku piispa vielä löysi mua ylempää Jumala, mut kuinka voimakkaan? Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista jumalakieltä, sekä saamea ja latinaa oli sekin lento, missä Matela johti ja levyt möi platinaa. Siellä ne möi platinaa muuten, juu, ne möi. Alfa Omega ei seiso mun edessä. Sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Anna mulle se, se on mun. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeks ja ahneeks, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä? Niin mä pelastan sitten. Ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa. Ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeks silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa, douppaavaa muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeks, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus kuin miltä se tuntuu meillä. Niin on. Tuntuu. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Rahallisesti en pelasta enkä myy sulle huumeita. Tollaset palvelukset on muiden äijien kuumeita. Suomen tuhansista artisteista harva pääsee sinne. Itelleni heitän tän, ettees muista minne. Sori, mut en voi sulle studio tai sopparia tarjoilla. Mä itekin liikun tässä ihan hämärän varjoilla. Mut sä saat se ehkä joskus. On vähän koukussa vauhtia joo, ja tähän elämään selviin aina takas jaloilleni. Ja mun heittereitä hämään. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Fiiliksi. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Niin näkee. Niin. Ja kyllä Matela Jumala maailma voittaa hyvyydellään. Petojen henget pahatkin. Yks niistä koetti ottaa multa järjen rahatkin. Niin ottikin vähän, mut soin takaus ne itelle. Niin mitä peliä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman katot toisin teleissä kuin kännisoosissa. Joo, se on semmonen silmä, minkä saa auki, tiiätsä. Joo, meditoi hei vielä vähän, löydät sen. Niin, ja levitoi kans. Suhteissa mulla aina vaan käy näin. Kuka silti oli se, joka käänsi mun ristin väärin päin? Ei, niin ei tehä. Niin, tollasi ei. Se on vaarallista, lopeta.
Kiss me.